Mä siirryn koiriin. Täh? Mä jätän tän homma. Mä siirryn koira puolelle. Niillä on kirppuja. Eikä ku vakanssi. Koirapuolella on vakanssi, minä hakee sitä. Jasso. No. Koirat on toista kuin ihmiset. Joo joo. On kiitollisempia, uskollisempia, puhtaampia, älykkäämpiä. Joo, kyllähän ne älykkäitä on, niin joo. Mä kuule tunsin kerran yhden rantasen paavo, jolla oli kanssa koira ihan pennusta saakka. Ne asui näissä kerrostalossa ja se koira teki kaikki tarpeensa sinne rappukäytävä ja tää paavo opetti sitä sillä lailla, että se tuuppas nää sen kuonon siihen paskalle ja heitti sen koiran sitten kaiteen yli. Niin no tosin asu vaan toisessa kerroksessa, että ei se koira ollut siitä kommonaankaan. Mitä nyt vähän pelästy, niin kuin tarkoitus olikin. Oppikos koira? No tavallaan. Tosin se kyllä edelleenkin paskantaa sinne rappukäytävään, mutta nyt se tuuppaa itse kuonossa siihen ja hyppää sitten kaiteen yli. No on koirat ainakin kiitollisempia kuin ihminen. On, niin on.